No siis Lahtihan on ihan vaatimattomasti sanottuna Suomen mukavin kaupunki. Meidän pitää uskoa siihen, että Lahti on Suomen paras, kaunein, viisain, kaikkein kiva. Tämä tapahtuma on osoitus siitä, miten yritykset haluaa tehdä yhteistyötä tällä alueella ja yritykset näkee tämän yhteisenä ponnisteluna tuoda Lahtea esiin positiivisessa hengessä. Me ollaan jo muutama vuosi tehty sen eteen töitä, että me halutaan olla Suomen yritysystävällisen alue. Me tiedetään, että elinkeinoelämän rooli on tulevaisuuden menestyksen näkökulmasta keskeinen. Ja tavallaan myöskin me halutaan aika paljon kerätä tietoa yrityksiltä siitä, että mitä he tarvitsevat. No mun mielestä täällä on ollut ainakin meillä Orimattilassa ja Lahden seudulla ollut positiivinen ilmasto kaupunkien puolelta siihen, että yritykset voi kasvaa ja kehittyä. No kyllä, ainakin se ympäristö, missä meidän yritys on toiminut, Cleantech-ala, niin kyllä siinä on semmoinen selkeä usko tulevaisuuteen. Uuden mielenkiintoisten asioiden parissa toimitaan, niin kyllä se on täällä ainakin näkynyt, että eteenpäin mennään. No mä uskon, että meidän alueella on itse asiassa aika hyvä tällainen yhdessä tekemisen meininki ollut aina. Tämä joukko on täällä tottunut niin kuin tekemäänkin aika kovia ja aika radikaaliakin ratkaisuja. Sain pieni periksi antamattomuus, niin se kyllä näkyy ehkä tällaisessa päijät-hämäläisessä luonteessa.